Popklubin isänpäiväspesial. Vieraina isä ja kaksi poikaa, kaksi tytärtä ja sokerina pohjalla isänpäiväkakku a la Ave Maria. Rakkaat ystävät, tervetuloa Popklubille. Tänään tapaatte karskeja miehiä ja viehkoja nuoria naisia. Vieraana PMMP:n Paula ja Mira ja Kari Tapio poikineen. Tänään on myös se ilta, kun julkistetaan Popklubin suuren tatuointikilpailun kilpailutyöt. Mutta nytten Paulan ja Miran molemmat puolet, tervetuloa. Halitaan! Tervetuloa! Kiitos paljon. Mun laskujen mukaan teidän albumi Kovemmat kädet on ollut Suomen top 40 nyt 8 kuukautta. Eikä siinä vielä kaikki, se on ollut viimeiset 4 kuukautta top 10. Ja nyt se on myöskin yltänyt platinalevyn myyntirajaan. Yay. Se on ihan tajuton saavutus. Mutta mun mielestä te ette hehkuteta ollenkaan tarpeeksi. Aina vaan ollaan sillä, että Himi ja Rasmus. Mitä mieltä te olette? No, tässä on niinku semmoinen jännä juttu, että silloin kun se albumi tuli ja se ei oikein sitten ketään kiinnostanut sillä tavalla niinku mediaakaan kauheasti, niin tehtiin promootiokierros ihan normaalisti ja sitten nyt kun tämä levy on menestynyt näin hyvin, niin nyt ne samat tahot haluaa uuden haastattelun sille, että tämä on sittenkin jotenkin hyvä, että tehdään uudestaan. Eli ensin jotenkin haluttiin vaan jotain puhua edellisen levyn hittibiisistä ja vitsailla vähän ja nyt sitten tehdään uudestaan haastattelukierros, missä puhutaan asiaa. Ja kun me ei olla missään vaiheessa sanottu mitenkään, että uskokaa, me teemme hyvää musiikkia, vaan me ollaan enemmänkin lässytetty jotain ihan niitä näitä. Mutta sitten se on kiertänyt se sana ja nyt tämmöiset toimittajat ovat tulleet siihen tulokseen, että me oltaisikin jotenkin uskottavampia nykyään. Ja no, ollaan saatu lupa mennä haastatteluun. Ihanaa, että saitte luvan tulla tänne. Niin. Mutta ajattelen, että te elätte nyt unelmaanne. Elättekö te sitä? Joo, mutta kyllä myöskin joka päivä tulee vastaan sillä tavalla mielenkiintoisia tilanteita tämän levyn kanssa. Että mä olin esimerkiksi tuolla kirjamessuilla Pauli Hanhiniemen kanssa puhumassa teksteistä. Ja heillä oli 3 Paulin tekstiä ja 3 sitten siinä oli valittu sellaisia, mitkä oli mun kirjoittamia. Ja ensin Pauli siinä sanoi, että te olette niitä bimboja siitä R-kioskin mainoksesta. Ja sitten kun se oli lukenut ne tekstit ja siinä oli 1,5 tuntia keskusteltu, niin sitten se olikin yhtäkkiä, että mut miksi te sitten menitte siihen R-kioskin mainokseen, jos te kirjoitatte näin hyviä tekstejä? R-kioski on iso sitten, paha. Sitten mä oon aina niin kuin sanonut, että ei se ole mistään pois. Eikä myöskään tuo mihinkään lisää se, että yrittää päteä jossain ja kertoa, että teemme itse vaatteemme. Sille ei se tuo lisäarvoa paskalle musiikille. Eikä myöskään mun mielestä hyvältä musiikilta pois se, jos sä teet kärrynpyörä jossain. Se on niin totta. Mitä sä Mira sanot tähän? Sä oot vanha telinepuhdistelijakin. Joo. Mutta teidän viimeisin hittibiisi on Pikkuveli, jonka historiallinen ensiesitys nähtiin minun ohjelmassani viime helmikuussa. Ja nyt se soi tällä hetkellä koko ajan kaikkialla. Jos mä menen jonkin kauppaan, se soi siellä. Radioissa soi. Just takahuoneessa maskeeraa ja sanoi, että hitsi, kun tää ei lähde päästä pois tää biisi. Ja sitä hyräillään. Te olette myös tehnyt siis biisiin videon. Katsotaan pätkä molemmista sekä siitä esityksestä että videosta. No niin, nyt on yllätysmomentti. Ei tule Chip and Dale kakusta, mutta siis Pikkuvelihän on tämmöisen hyvin pienen marginaalibändin Noitalinna Hurraan hittibiisi, jonkinlainen hittibiisi, tai ainakin biisi vuodelta 1988. Miten tämä biisi löysi teidät? No, tämä on siis Viitasaarella, oli kirjastossa C-kasettina Noitalinna Hurraan
yksi levy ja mulla ei ollut rahaa ostaa levyä, niin mä lainasin sieltä kaiken. Ja se kasetti, mä ehkä kulutin sen puhki tai saatoin jopa varastaa sen sieltä. Ja ei se kiinnostanut ketään. No sit tuli tää teidän ohjelma. Mä olin soittanut tätä keikoilla lukioikäisestä asti, cover-keikoilla ja myös sitten omillakin keikoilla, koska ihmiset ei tosiaankaan tuntenut sitä kappaletta, että niin kuin jopa ne saattoi luulla, että se on mun oma. Sitten meidän piti tähän teidän ohjelmaan valita joku yllättävä coveri. Ja sitten mä olin Mirallekin tätä soittanut ja kaikki tietenkin rakastui tähän heti tähän kappaleeseen. Ja sitten me... Eli teidän ohjelmanne takia tavallaan. Ai että just tuon mä halusin kuulla. No ei vaan. Meillä on puhelimessa nyt Noita-Linna Huraan laulaja ja sanottaja Sari Peltoniemi. Haloo Sari. Moi. Terve. Terve. Kun sä näit viime talven PMMP:n version Pikkuveli-biisistä televisiossa, niin mitä sä ajattelit? No, olin toki yllättynyt. Se oli aika odottamaton juttu, mutta kyllähän se samalla siis tietysti lämmitti mieltä, kun juuri tämä biisi nyt oli tytöille päätynyt siihen. No miltä susta tuntuu, kun biisi soi nyt 17 vuotta myöhemmin uutena versiona aika monessa paikassa ja aika lailla koko ajan? No on se kieltämättä silloin aika outoa, mutta hauskalla tavalla outoa. Siis no ensinnäkin sen takia outoa, kun sitä esittää joku muu kuin me. Siis jonkun muun suusta käsin tulee sitä meidän biisiä. Ja sitten toisaalta siinä on outoa se sellainen niin kuin aikakone-efekti, kun on ikään kuin tottunut ajattelemaan, että tämä juttu meni jo, mutta eikös mitä, siellä se vaan porskuttaa. Sari, teostokorvauksia ropsahtaa varmaan nyt sanottajan tilille vihdoin ja mukavasti, niin onko sulla jo uusi huvila rakenteilla kenties merenrannalle? En ole vielä niitä piirustuksia tilannut, vaikka kieltämättä nykyään, kun Pikkuveden kuulee, niin ei ensimmäisenä ajattele lähisukulaista, vaan pankkitiliä, mutta kyllä se taitaa, ellei se rahan sisämän kasapäin sieltä virtaa, niin näin perheellisellä mennä ihan tuommoisiin perushankintoihin, niin kuin viiliin ja autorenkaisiin ja sellaiseen. Mutta mä ajattelen näin, että jos mä olisin ollut kunnanjohtaja silloin, kun teidän bändi olisi ollut sillä tavalla hengissä, niin mä olisin voinut antaa kunnanjohtajana teille stipendin, niin nyt me voidaan tällä tavalla antaa suosikkibändille stipendi. Jee! Kyllä. Saatiin huomiota peräseinen kunnolta, ei kylläkään stipendiä, mutta jotain mukeja tai jotain tällaisia. Okei. Jotain pahkamukeja todennäköisesti. Saatte rahaa, että saatte jotain kaadettavaa niihin kuppeihin. Niin. Joo. Kiitos Sari. On se ihan kiva. Kiitos Sari. Kiitos. Ja heippa. Nyt vuorossa on Popklubin tatuointikilpailun julistus. Nimittäin me ollaan pyydetty tatuointiehdotukset 3 tunnetulta taiteilijalta ja teidän tarkoitus on nyt valita niistä sellainen oma suosikki ja äänestää sitä. Katsotaan tässä näin ne ehdotukset.